teltta siitä ruokalan vierestä. Hetkonen, se muuten lähtee. Sitten siellä menee ruokalan ikkunat paskaan. Tuo iso paja näyttää kyllä todella uhkaavalta jotenkin tuolla meidän alaista. Nyt tulee karjoittaa. Niin. Nyt tulee vettä kuulkaa paikalla. Ja ainakin se alkaa, niin sitä tulee ihan Joo. Aika hyvin noi puut taipuu. Tää vähän samaa silloin kun tsunamit tuli tuonne viimeiset Joo. kuvat. Wow, hienon näköistä. Kone tulee. Sitten lähti ensimmäinen. Vielä me naurataan. Joo. Salamoi mut aika Kohta ei paljon. naurata. Joo, hei, hei. Niin jo. Ja siis niinku pelottavinta tässä on se, että yhtäkkiä vaan hävitään. Et sit tuolla on vaan tollanen... Ihmiset vai pilvet? Pilvet. Puhu toistaan nyt niistä. Tää oli kai se rintama etureuna, niin nyt toi on sit kaikki sitä pilveä. Apua. Kohta se iskee johonkin tosi lähellä. Oho. Joo. Tossa oli aika. Apua oikeasti. Tommisalon suunnalle on iskenyt. Sä sanoit Ei vielä, mutta aika hurja tuuli on. Ja... Salamat on aikamoisia. Joka pitkään aikaa ollut. Koko kesänä nähnyt kunnon ukkosta. Nyt se tulee. Mä sanoin ihan samaa, että mä oon onnistunut kiertämään kaikki. No mulla on viikko edellisestä. Kyllä vähän tuolla ylenpihallakin niin puut heiluu ihan maata suoraan välillä. Oho. Niin näyttää. Mekas. Nyt tuli vettä. Millä sä olet? Sataa vaakata. Joo. Joo. Missä sataa? Joo, Tammisalossa. Millä sä oot? Polkupyörä. Joo, ja mä oon Vespalla. Joo. Tämmöisenä päivänä yksityisautoilu on kyllä hyvä juttu. Joo, kyllä. Joo,